Hyvää torstai-iltaa. Tänään olis Prismasta ostettu ja 3 siliä. Tulisuusosten etiketissä 7, joten nää ei oo sieltä tulisimmasta päästä. Katsotaan monta meneekö, 1 vai kaikki 3, joten kippis. Katsotaan tuleeko jätskiarvosteluvideo vai eikö tule vai mitä vedetään helpotukseksi. Kippistä. Numero 2. Ihminen on kyllä idiootti, kun pitää kokeilla omia rajoja, mutta numero 3. Hienoa sinällä, että mä kävin justiin uimassa ja nyt pitäis mukamas hikoilla. Ehkä hikoilla. Mutta ruoka piippasi justiin niin hetki pieni. Kyllä ne nuokin on tullisia. Perkele. Perkele, tuli kuumaks. Mä en enää tiedä, pahentuuko tuo tulisuus vielä hetken vai paheneeko. Kuka on tehnyt mulle raakaa kanaa? Ei ole hyvä tämä.
Mutta eipä siinä muuta. Pahimmat on nähty. Ja tota noin. Palataan seuraavan videon kanssa pari, niin mä jatkan syömistä täällä yksinäni. Niin.